Perinteisen luokkahuoneen haaste on tietysti se, että sehän ei ole aito ympäristö. Täytyisi oikeastaan kysyä, että miksi aikoinaan sitten on tämmöiseen luokkahuoneeseen, siis eristettyyn tilaan, elämästä eristettyyn tilaan päädytty. Ja taustallahan on se, että ne ensimmäiset koulut oli luostareita. Eli syntiseltä ja pahalta maailmalta eristettiin, ja sitten kun ollaan tämmöisten neljän betoniseinän tai tiiliseinän sisällä, niin pystytään tehostamaan se opetus niin, että siellä ei ole minkäänlaisia sen opetettavan asian kanssa ristiriidassa olevia virikkeitä. Mutta nyt tämä maailma on kyllä kovin toisenlainen, ja mä itse uskon tämmöisiin autenttisiin oppimisympäristöihin, että mitä enemmän se oppiminen tapahtuu aidoissa tilanteissa ja aidoissa ympäristöissä, niin sitä tehokkaampaa se on. Aina näin ei tietysti voida tehdä, mutta meidän pitäisi uskaltaa lähteä sieltä koulusta myöskin aitoihin ympäristöihin. Liikunnassahan näin tietysti tehdäänkin, mennään juoksemaan urheilukentälle tai oikeaan jäähalliin, että se on hyvä esimerkki siitä. Mutta että monessa muussa aineessa, niin kyllä me siellä simuloidaan siellä luokkahuoneessa lähinnä oppikirjan avulla, ja se ei ehkä ole enää se tarkoituksenmukaisin tapa.